ole hyvä. Joo, arvoisa urheiluväki ja tiedotusvälineiden edustajat. Eli päätin tulla kertomaan tulevaisuuden suunnitelmista nyt jo tässä vaiheessa, enkä toukokuussa, niin kuin alun perin oli suunnitelmissa. Ja syynä tähän on erään lehden uutisoimat jutut uran jatkoa koskien ja sitten lisäksi haluan, että tulevan viikon SM-kisat Rukalla hypätään SM-kisoina eikä Janne Ahosen jäähyväiskisoina, että niiden kisojen aika on myöhemmin. Ja päätös urheiluurani lopettamisesta on kypsynyt mielessäni jo pitkään ja kulunut kausi teki tästä vaikeasta päätöksestä, jos ei helpon, niin ainakin helpohkoon. Motivaatio itse kilpailemiseen ei ole kadonnut mihinkään, mutta motivaatio ja itsekuri menestykseen vaadittavaan harjoitteluun ei enää ollut sillä tasolla, millä menestystä janoavan urheilijan kannattaisi kauteen lähteä. Ja monen menestyneen urheilijan yksi kilpailun ulkopuolisista tavoitteista on saada lopettaa uransa hyvällä tasolla, ehkä jopa huipulla. Ja uskoakseni olen lähellä sitä tasoa, joka täyttää tavoitteeni näiltäkin osin. Ja urheilu on ollut aina iso elämä ja tulee olemaan tästä eteenpäin, mutta elämään mahtuu myös paljon muuta, johon tämän päätöksen myötä pystyy keskittymään entistä syvemmin. Tärkeimpänä niistä on perhe, joka toukokuun alussa kasvaa yhden pienen ihmisen verran. Tseppaa. Ja tässä yhteydessä haluan kiittää perhettä, vanhempia ja pitkäaikaista valmentajaa Ari Saukkoa siitä korvaamattomasta tuesta ja kannustuksesta, jota olen heiltä urani alusta tähän päivään saakka saanut. Ja kiitän myös harjoituskavereitani ja Lahden hiihtoseuran upeaa porukkaa urani eri vaiheissa. Lämpimät kiitokset yhteistyökumppaneille ja teille kaikille yhdessä ja erikseen, jotka olette edes pieneltä osaltanne vaikuttaneet urheilu-uraani. Urheilua rakastavalle Suomen kansalle kiitokset myötäilemisestä niin hyvinä kuin huonona hetkinä. Terveisin kansalainen Janne Ahonen, ex-Mäkinpäivä. Kiitos Janne.